Huokaus. Nämä saappaat ovat muisto siitä, kuinka minun äiti kaikin mahdollisin älyllisin keinoin niin halusi ymmärtää asia sillä omalla tavalla oikein. Tarkoitan sitä, että nämä vanhat saappaat, hän käytti määrättömästi energiaa siihen, että miten nämä voisi korjata ja siten säästää rahaa. Mutta eihän mikään tehdas valmista saappaita siten, että ne voi paikata jollakin silikonimassalla tai korjata uuden veroisiksi. Tai ne pohjat, jotka on hajonneet railoiksi, niin niistä voi tehdä uudet saappaat. Äiti teki hirveästi työtä, että hän vakuutti minua, että kyllä se on mahdollista. Mutta en minä tiennyt, että mistä hiton tehtaasta saa semmoisia liimoja, että voisi vain saappaat korjata. Koska suunniteltu, että kaikki saappaat on kertakäyttö- ja kulutustavaroita. Ja niitä oli vaikeaa sitten saada äitiä muuttamaan mieltään, että vanhat saappaan rahajat kannatti käyttää ja jotenkin korjata. Se oli äitin käsitys. Joo. Ja se käytti sitä sillä muistoksi. Eli lähes atomifysiikan yhteiskuntatieteiden korkeimmalle tasolle piti nousta, että selittää äitille, että nämä saappaat voisi korvata uusilla. Että ei niitä voi rahjoja korjata, koska pohjat on ihan sökö rajonneita, että ei voi millään silikonimassalla enää niitä pohjia. Ei niitä voi käyttää. Jalalle haitallisia ja vahingollisia saappaita. Vanhoja saappaanrahjoja. Niin, se on äitin muisto, on äitin muisto. Ja äitin muistosta jäi jäljelle vain saappaat, eikä mikään olkihattu. Saappaat, vanhat saappaanrahjat. Ja se sama jääräpäisen, iäikuisen toistaminen, että kyllä äiti tietää, mutta poika ei tiedä eikä ymmärrä. Eli äitistä jää jäljelle vain muistoksi varastonutkaan vanhan saappaanrahjat.